Kesälähtönä laskenta päivä 23. Ja joo. Joo, 22, ei kun 23 päivä. Mennä sanat sekaisin, mutta joo. Joo, näin on. 23 päivää. Huomenna loppuu tämä. Ei ihan 30 jaksoa saatu, mutta ei se haittaa, ei se haittaa. Ja joo, näin on. Äkkiä tää sarja sitten saatiin valmiiksi. Hupsista. No joo, ihan sama. Oli vahingossa kirjoittanut 2 jaksoa, saman jakson nimeä. Samoin mä sitä kun en muistanut. Joo. Näin on. Joo. Mut joo, se on moro.